Kun tärkeimmät huoltohommat ja byrokratia oli saatu jotensakin järjestykseen, päätettiin suunnata Panaman kanavalle, jota varten ajettiin maanantaina Shelter Bay Marinaan, jossa saatiinkin heti kontakti luotettavaksi tiedettyyn agenttiin. Ja Artemis todettiin kanavakelpoiseksi. Toivottiin pääsevämme kanavalle 14. päivä. Saatiin 21. Ulkona tuuli kovaa ja oli kova merenkäynti, niin sanottu korostunut passaati, joten päätettiin käyttää ylimääräinen aika valmistautumiseen ja stuuvaukseen marinassa. Ehkä parasta Shelter Bay Marinassa oli joka arkipäivä kahdesti päivässä kulkeva ilmainen bussikuljetus koloniin ja takaisin, joten stuuvaaminen oli helppoa. Sitä tuli käytettyä paljon. Aika hyvin sain ostettua juuri sen verran, mitä jaksan kantaa. Ihan kaikki ei ole siinä tuolta. Olihan Shelter Bayssä myös oma Cruisers-nettinsä ja WhatsApp-yhteisönsä. Ja monenlaista seurustelua ja tapahtumaa ja oppia oli tarjolla. About 8 o'clock or? 8, that's perfect. Here? Yeah. Okay, what about the food? Well, Stanley yeah, antoi lisäohjeita aina ohi mennessään. Well, then, I don't know the custom here. What about the breakfast? Oh, breakfast, egg, cheese. Scrambled eggs and... Yeah, it's something easy for you. Okay. Yeah, you got water? Yeah, I have the advisor or the controller or what do you call it, the inspector. Inspector? Yeah, he said that must be bottled water. So bottled water. Köydet ja fenderit on tullut. Artemis täyteen lastattu ja varustettu kanavalle. Vielä aurinkopaneelit lasketaan alas ja juuri ennen sulkuihin menoa peitetään aurinkopaneelit, ettei ne rikkoonnu, kun lähtee lentämään apinan nyrkit. Alex ja Mike on tuossa parin laiturin päässä. Ja sitten kello 1 aikaan Stanlin pitäisi tuoda 2 ammattilaista. Okay, so you ready? With everything, fuel, water, food, and everything. Yeah, and then I have lots of bananas, pre-mates like bananas. So okay, the crew. Okay, today is a short day, so you can offer something for the pilot before they leave. Mm-hmm. I don't know if you have to make one sandwich for today.
Well, I have bread and something. You have a cake, something like that? Maybe I have. Actually, I don't know. The nice lady that is one of my line handlers is cooking. You wanna cook? Yeah. Ooh, that's excellent, man. That's excellent. She is much better cook than I am. Okay. Mm-hmm. Okay, no problem. So. Mutta nyt on sentään miehistö veneessä eikä pääse enää karkuun. Yksi ottaa lunkisti ainakin. One is at least relaxed enough. So, nice to have all of you here now. Marinan viereisellä ankkuripaikalla saatiin sitten luotsi. Teo tiesi heti, kenen käsissä turvallisuutemme oli. Sitten kohti Atlanttikosiltaa, jonka yli niin monesti oltiin menty koloniin. Sillan jälkeen päästettiin laiva ohi, jonka kanssa meidän on tarkoitus mennä sulkuun. Sitten muodostettiin kolmen veneen lautta. Lauttana kohti sulkua. Sitten alkoi lennellä apinan nyrkit. Let's go!
ja lauttana sitten sulkuun. Panaman kanava on ehkä yksi ihmisen suurimmista rakennushankkeista koskaan. Presidentti Roosevelt halusi toteuttaa sen. Siinä oli silloin jo kahdesti epäonnistuttu valtavin tappioin. Muun muassa 20 000 ihmistä oli kuollut etupäässä malariaan ja keltakuumeeseen, mutta myös tapaturmiin. Alue kuului tällöin Kolumbialle, jonka kanssa presidentti Roosevelt ei uskonut pystyvänsä sopimaan asiasta. Täten perustettiin Panaman hallitus, jonka Yhdysvallat tunnusti ja lähetti vielä paikalle laivastoaan. Panaman hallituksen kanssa päästiin sopimukseen. Perustettiin myös lääketieteellinen tiimi selvittämään kuolleisuutta. Muun muassa yksi sen johtajista antoi keltakuumehyttysten pistää itseään ja kuoli tähän tautiin, mikä lopullisesti selvitti leviämismekanismin. Täten kanava hajotti valtion ja synnytti toisen ja selvitti muutaman maailman tappavimman taudin ehkäisyn. Ja siinä sivussa synnytti monta sankaritarinaa. Kun Panaman kanava avattiin liikenteelle elokuussa 1914, se tapahtui etuajassa. Budjetti oli alitettu ja korruptiosta ei ollut tietoakaan. Todellakin yksi maailman seitsemästä ihmeestä. Ja sitten seuraavaan sulkuun. Nämä olivat katun loks. Niitä oli kolme. Ja illan pimetessä päästiin sitten jatkamaan katun järvelle. Pimeässä lähestyttiin yöpymispoijua.
pehmustettu ja siihen piti kyljittää. Aleksin tekemä illallinen ja luotsi haettiin pois. Uusi luotsi luvattiin 8 aamulla. Me muut valmistauduttiin yöpuulle. Lähtö 2-3 tuntia aikaisemmin kuin piti. Eli suunnitelmat muuttui, sano pilot, että se johtui siitä. Luotsimme ja Smithsonian instituutti, jossa on tehty ja tehdään arvokasta tropiikin tutkimusta. Puente del Centenario-silta juuri ennen Pedro Miguelin sulkua. Ohitetaan laiva, jonka kanssa menemme sulkuun. Meidät kävelytettiin sitten sulun etuosaan, koska olemme menossa alaspäin ja virtaussulussa on niin ikään takaa eteen.
Laivalla oli vähän järeämmät kävelyttäjät. Ensi videossa käydään vielä maissa Balboassa ja sitten jätetään Bridge of Americas ja Panaman kannas taakse. Tavataan Mikko ja Vali Las Perlasilla. Ja päästään viimein valtameripurjehduksen makuun.